yhtäältä, vaikka niin kun suhtaudun silleen lähtökohtaisesti tosi kriittisesti, niin mä silti samalla pyrin niin kun tunnustamaan sen, että kuitenkin on sellainen, sillä on tietty kulttuurihistoriallinen arvonsa niin kun suomalaiselle yhteiskunnalle, suomalaiselle kulttuurille muutenkin. Että se on silleen, että samaan aikaan jotenkin sellainen, että joo, sillä on merkityksensä, joo, sitä ei missään nimessä pidä niin kun poistaa, siitä pitää puhua. Mutta muistan niin kuin varsinkin omista yläasteajoista. Me puhuttiin koulussa siis Kalevalasta, eikä siellä puhuttu sanallakaan karjalaisista. Eikä puhuttu niin kuin siitä, että kulttuuri, se on tavallaan niin kuin kulttuurien kohtaamisteos tai teos, jossa ne kohtaa. Ja sitten muistan, että mä olin jo silloin vähän silleen, että hetkinen, että tämä tuntuu jotenkin tosi epäreilulta verrattuna. Tietysti no, nykyään siitä on enemmän kriittistä keskustelua, mutta silti se tuntuu jotenkin aina jotenkin silleen epäpyhältä mennä sanomaan, että mä en oikeastaan ihan osta tätä ideaa siitä, että tää on joku meidän kantateos. Että pitäisi niinku kuitenkin pystyä tunnistamaan se hankala perintö, puhua siitä, nyt vaikka Kalevalan päivänä yhtäältä, kun puhutaan niinku siitä nykyisestä merkityksestä ja siitä laulumaiden kansanperinteen keräämisestä ja muusta. Että sellainen toivoisin, että se keskustelu olisi moninaisempaa.